Mies voi lähteä virroilta, mutta virrat ei lähde miehestä. Vanha virtolainen sananlasku. Tarkoittaa myös sitä, että vuonna 2004 mä tulin tänne virroille opiskelemaan ja mä vähän niinku aloitin musiikki urani täältä. Eli täältä sain ensimmäiset opit. Oli Kivikankaan Timo opettajana, tuttu muun muassa Kolmas nainen -yhtyeestä, ja sitten oli Heikki Salo, oli mun yksi opettaja, joka opetti sanotuskurssia, ja sitten oli Movetronin Jukka Tanttari myös opettajana, eli kovia luita ollut täällä. Ja nyt sitten heti, paljonko siitä on aikaa, 10 vuotta sen jälkeen, niin täällä sitten keikalla. On hyvä fiilis. 20 vuotta. 20 vuotta. Hyi helvetti. Hyvä korjaus siellä. 20 vuotta. Huhhuh. Aika hitsi viekö. Hullu aatella. 20 vuotta sitten olin täällä opiskelemassa. Itse asiassa aika lailla 20 vuotta sitten syksyllä. Joo, mä tulin tänne. 04 syksyllä. Ei voi olla enempää tasa 20 vuotta. Ei. Ehkä 2 kuukautta vajaa 2 vuotta. Tai kuukausi. Joo, no mutta nyt tänään mennään tänne sitten. Tänään ollaan täällä siis. Tulee hauskaa. Olemme virroilla. Kunnon humppaliiteri. Teuvon Kaarihovi ja tyyliin Kalajoen Merisärkkä ja sitten tyyliin Lapuan Latosaari on näitä top 1 humppaliitereitä. Tää on uusi valloitus toistaiseksi. Näyttää oikein hyvältä ja maisema on ehkä paras mitä on ollut. Ja täällä on vähän kenttääkin. Jos mä saisin päättää, niin me vedettäis keikka tuolla rannalla, koska siellä on maailman paras miljöö. Siellä on veneessä yleisöä ja siellä on sumua, mikä olisi aivan mahtavaa. Nepsu ei edes tarvitsisi laittaa sitä savua, koska se on jo tuolla. Virrat! Hei! Hei, onks virrat päällä? Ha. Pystyykö sä enää virroittaa? Virtolaisia. Virtain kaupunki. Onks se Virtain? Se on Virtain. Mä just Kenu kerroin tarinan tästä, kun mä tulin opiskelemaan, niin täytyy myös lisätä, että myös kenraali Vahva on ollut täällä opiskelemaan. Näin se on. Ja sit mä sanoin, että se on 10 vuotta sitten. Niin Hunteri sanoi. 20 vuotta sitten on 04 vuodesta. Mm. Ja melkein voi jopa sanoa, että ilman virtoja ei olisi Kortiokoissa. Ei olisi. Koska eli täällä me tutustuttiin. Kyllä. Virrat on kaiken oli pahan alku ja juuri. Ne oli hyvät juhlat. Sekin oli kostea illanvietto. Oli. Siitä voidaan kertoa sitten myöhemmin. Ai, akku loppuu. No, harmi. Oh.
sattuu, korviin sattuu, päähän sattuu, jalkoihin sattuu, takareisiin sattuu, mutta oli worth. Kiitos. Ruoksi linssikeittoa, mutta ainekset taisi kyllä löytyä valmiina kotoa, että ostin vaan sipsiä ja jäätelöä sieltä kaupasta. Se mä aloitan aamu aina silleen, että kun mä herään, mä pesen hampaat, mä keitän kahvit. Mä keitän kahvit semmoisella aeropressillä. Mä teen siis, en mä tiedä onko se hifistely, mutta mä vähän ehkä hifistelen kahveja silleen, että mä jauhan pavut aina, pitää olla tuoresti. Siis niin kuin vastajauhetut pavut, mulla on semmoinen kahvimylly. Millä mä jauhan, siinä pystyy säätämään sen jauhatuksen, niin semmonen aika hyvä Aeropress-jauhatus. Nyt tällä hetkellä oli tuota Löfsbergin karismakahvia. Jauhan pavut, keitän vedet, vesi 90 ja 100 astetta välillä. Ei tarvi olla ihan 100 astetta. Keitän sen, pavut sinne Aeropressiin jauhettuna, vedet päälle, sekoitan, suodatin siihen. Se Aeropressi tekee semmoisen tyhjön, tulee pehmeä kahvi. Sillä mä aloitan mun jokaisen aamun, kun mä oon kotona. Se on ihanaa. Sillä mä aloitan tänkin aamun. Mistä paikasta pääsee suoraan yöuinnille? Olis kiva vetää muutkin keikat tällai. Mäkin tässä ehti vähän jo hiki kuivumaan, mutta kyllä se maistuu silti. Kaunis kesä yö. Toimii. Kuhan vaan ei kuolla tonne jonnekin. Älkää sitten sanoko, jos mä oon hukkunut. Tai jos mun kummitus tulee kummittelemaan, niin voitte sanoa, että älä. Tai miksi menit hukkumaan? Mutta ei me hukuta. Tässä on ihan niinku monta tuntia aikaa ja sit se yhtäkkiä vaan häviää. Siis tätä mä aina niinku mietin. Joka kerta mä myös vannon, että tänään mä oon hyvissä ajoin pukenut, siis vähintään tunti ennen keikkaa, että mä voin ottaa chillisti, mut ikinä niin ei tapahdu. Kun meillä on näitä luppohetkiä välillä, tällaisia päiviä, niin pitäisikö meillä ottaa joku semmoinen niinku kehittävä harrastus tai joku peli, mitä me ruvetaan niinku yhdessä, tai siis joku tämmöinen niinku yhteinen kiva tekeminen, mitä me voidaan ruveta niinku aina edistetään ja viedään eteenpäin joku iso projekti. Ja sitten kesän lopussa me tajutaan, että me ollaan käytetty ne luppohetket hyödyksi ja saatu aikaan jotakin isoa. Tämä käy ajatustyötä koko ajan päässä. Mitä se kehittää tai hyödyttää? Meidän pitää ajatusta. Meidän pitää kehittää laajenee. Nyt sen verran, että tuli viesti korvanappeen, että meidän pitää siirtyä syömään. No, työtä se on ajatustyökin. Tietäkään kuin paljon ajatuksia mulla on täällä, joita mä en sano. Jengi, voitteko sanoa, että... Ai se oli video. Sitten. Mä oon ansainnut tänne. Vittu, mulla selkä. Mulla meni kynsi. 2 metriä eteenpäin. Mä voin tuon näin. Thank you. 3:40, sit lähtee. Ihan hyvät päivän reenit jo tähän vaiheessa, mutta nousee 1 100 000, 1 200 000. Bye.
Vaajakoskella Linnan päiväkotiin, se on jo räjäytetty. Ja siellä oli hitomoinen jäämäki ja sitä kuule, sitä vettiin kovalla drivilla. Mutta kerran vedin niin kovalla drivilla, että perhana kaksi hammasta lähti, kun kaduin siihen jäälle. Oli kyllä maitohampat. Kyllä sinne kasvoi sitten uudet tilalle. Verta tuli pirusta ja säikeihin, mutta no problem. Jos me kaikki toisemme ollaan siellä hupikeskuksessa, niin mikä hupi se sitten vasta hupi onkin? Sitten se on kyllä tuplahupi tai hupipotenssiin kaksi siinä tapauksessa. Hupikeskus. Mä en kyllä ehkä pysty lähteä, kun mitä lähtee omina 12 ja Tampereelle. Mutta ja meillä on luokkakokous. Niin. Tulee kovat setit. Ja kaikki tulee katsoa keikkaa sit illalla. Mm. Kovemmat setit. Hard sets. Heinäkuun viimeinen keikka on huomenna. Tämä oli heinäkuun keikka numero 15 Keski-Suomessa. Keski-Suomi ei pettänyt. Lava oli liian pieni, mutta selvisimme. Ja toivomme isompaa ensi vuodelle. Katsotaan tuleeko. We shall see. Nyt pääsee nukkumaan ajoissa. Kerrankin. Yhtiömme kiittää. Minä yritän metsästää ystäviämme. Tässä on yksi ystävä. Oi. Tässä ne on. Rönnin lava, mikä teillä on meininki? Onks kaikkia valmiita illan ensimmäiselle esiintyjälle? Aivan oikein, sinä huudettiin oikein. Tosiaan Faija aloittaa ihan kohta. Sehän niin, että mä laitan pari biisiä ensin. Menee vielä näillä. Tiedätkö, että sitä on valittu kauan? Tätä on. Kato nyt. On hyvä kuva. Minna on käynyt niin monta vuotta läpi. Tää on melkoinen päivä. Lähdin Tampereelle itekseni luokkakokoukseen ja sitten koska he olivat ideassa messissä, niin toi ne kaikki tänne keikalle. Kaikki 15 ihmistä. Ja ne meni tuonne nauttimaan ja on ollut todella outoa sillä, että kaikki ovat sillä kevyessä hiprakassa ja idea sillä, että tässä pitää mennä vielä töihin. On melkoinen päivä todella. Töihin! Ei, mä lähden joo, ei. Mutta hei! Minä lähden töihin. Hyvää keikkaa. Kamat päälle. Ja me aika pian taas ne lehtiraittimille meille. Tuolla ei ole mitään taustamusaa, niin... Oliko se video? Me aina tiedät, otatko sä video vai kuvaa? Se on siis aina niinku keikallakin silleen mielenkiintoista silleen, että rupeaa poseeraa tai sitten saatat kuvaa ja mä oon silleen ei voi tietää. Mennään vaihtamaan mun vaatteet. Eikö mullahan on vaatteet? Ei, tästä kaikki on hyvin. Kaikki on ihan hyvin. Se on seppele. Tuossa pöydällä. Mä oon vähän kateellinen, Mikulla on seppele. Pöllin sen. Oho. Nyt tuli. Vittu viimeinkin. Anna tulla sitten. Se oli tuuppaus. Se oli tuuppaus. Kolmannella Eleven Gay. YKK Eleven Gay! Minun valmistumisesta on 10 vuotta, ei sinun. Meillä on 20. Niin, teillä on se 20 vuotta. 25. Niin, paitsi että siis minun valmistumisesta on ihan vitusti kauemmin aikaa vielä, koska se oli YO-juhlat. Oli viimeinen. Koska mä en ikinä valmistunut. Aivan. Miehen ei tarvitse. Työt kutsui. Mä oon ihan valmis. Meillä kutsuu nyt myös työt. Nähdään tunnin päästä. Tähän kappaleeseen sopiva biisi. Ja teille teille hyvä yleisö.
Kesän 30. keikka, niin ehkä se välillä kuuluu asiaa. Ei mitään isoa, mutta aina vaan tollaset on vähän, että kiva olisi vetää kaikki niin hyvin kuin pystyy, mutta limaa tulee välillä. Ei voi mitään. Kiitos, Rönni. Hienoa. Mä saatin välillä ihan mitä sattuu, mutta se on joskus semmoista. Kattokaa, mulla on hevosen voimat! Kyllä jaksaa vääntää! Terve! Terve! Jano, Tiina! Jano, Tiina, varo jalkaa! Se on nyt testikko nopee! Tai se on kyllä se on! Tää puhutaan Heinokuu! Hyvä Heinokuu! Mitä kädet yhteen? Mitä mä tein? Hei hei Heinokuu! Mä sylkäsin sun päälle vai? Sylkäsitkö sun päälle? Mä olin tulossa sun kitaralle, niin mä olin hei Heinokuu! Hei hei Heinokuu! Hei hei Heinokuu! Hei hei Vittu! Yka ko! Hei hei Heinokuu! Oli bye perseestä, bye. Mutta ihan kiva kuitenkin. Oli tosi kiva. Hei hei Heinäpaali! Ihan parasta ikinä. Perseestä hei heinäkuu. Hei sun heiluvilles. Joo, perseestä heinäkuun kuittaus on tähän. Hei, elokuussahan toi toimii sun perse. Niin, se oli heinäkuun oli perseestä. Niin, mutta elokuussa sulla on perse kunnossa. No. Sitä enempää. Kiitoksia Rönni. Hieno ilta. Rönnin tanssilava Eräjärvellä. Viikonlopun päätös. Kuuma tunnelma. Tulinen meininki. Kaikkea sä antanut. Fuck yeah. Nähdään.